Okei. Okei, let's start. Eli kerro vähän, minne olet nyt menossa? Me olen matkalla Tromssaan Arctic Frontiers-konferenssiin. Siellä huomenna julkaistaan Amnesty Internationalin ja Saamelaisneuvoston yhdessä tekemä tutkimus, mikä tarkastelee näitä kriittisten raaka-aineiden kasvavan kysynnän ja toisaalta niin kuin teollisen mittakaavan tuulivoimatuotannon vaikutuksia Saamelaisille. Miltä se tilanne näyttää? No kyllä tilanne, toki se, että ylipäänsä tästä on lähdetty raporttia laatimaan, niin tilannehan on huolestuttava, että näiden kriittisten raaka-aineiden kysyntähän kasvaa valtavasti, paine uusille kaivoksille on kova. Samoin tietysti tuulivoiman tuotantoon on isot paineet, että tällaisella niin kuin vihreällä energiasiirtymällä perustellaan monenlaisia tällaisia teollisen mittaluokan maankäyttöhankkeita, ja se on tietysti niin kuin, saamelaisten oikeuksien kannalta niin kuin, todella niin kuin hankala tilanne, että samaan aikaan kun saamelaiskulttuuri ja elämäntavat on jo valmiiksi todella ahtaalla ilmastokriisin vuoksi, kun lämpenevä ilmasto on ajanut nämä perinteiset elinkeinot niin ahtaalle, niin sitten myös näiden ilmastotoimien nojalla tai ainakin niihin vedoten sitten niin kuin tuodaan myös uusia maankäyttöpaineita, jotka entisestään hankaloittaa näiden perinteisten elinkeinojen harjoittamista. Jos puhutaan tästä EU-strategisesta mineraalistrategiasta tai kriittisistä materiaaleista, että miten se nyt näkyy? No, vaikea sanoa, että näkyykö, sehän on aika uusi asetus, että vaikea sanoa, kuinka vielä näkyy, mutta kyllä näistä meidän tutkimuksen yksi tapausesimerkki on Rönnbäckenin suunniteltu nikkelikaivos Ruotsin puolella, ja se on tämmöinen kaivoshanke, jolle on haettu tätä strategisen hankkeen statusta just tämän EU-kriittisten raaka-aineiden asetuksen nojalla. Rautavaaralla oli tämmöinen pelko, että näille tulee sitten semmoinen rahoitus, että ei ole väliä näillä kannattavuudella. Niin kuin esimerkiksi mustaliska-esiintymät on kannattamattomia, mutta jos siihen tulee tämmöinen sotilaallisestikin perusteltu rahoitus, niin sitten se tulee veronmaksajien piikkiin se kannattavuus. Onko mahdollista? No, siihen en kyllä valitettavasti, en ole tähän kulmaan niin perehtynyt, en pysty ottamaan siihen kantaa, mutta tarkoitushan kyllä se on totta kai, että jos joku hanke strategiseksi katsotaan, niin totta kai sillä on sitten suunniteltu tukia ja sitä pyritään sujuvoittamaan. Vaikka niin kun itsehän näkisin enemmänkin, että sitä mitä pitäisi lainsäädännöllä sujuvoittaa ja parantaa olisi enemmänkin niin kuin, paikallisyhteisöjen, ennen kaikkea niin kuin alkuperäiskansojen, saamelaisten edustuselinten vaikutusmahdollisuudet ja aidot mahdollisuudet vaikuttaa näihin alueelle suunniteltuihin maankäyttöhankkeisiin.